Tervehdys akupunktiovastaanotolta. Yksi lähipäivien ehdottomasti piristävin ajatus oli, kun henkilö tuli ensimmäistä kertaa akupunktiovastaanotolle. Ja hetken siinä juteltuamme hän totesi, että hän on pitkään halunnut tulla akupunktioon, mutta hän ei oikein ole löytänyt sellaista henkilöä tai sellaista toimintaa, joka olisi hänelle helppo tulla ja sitten tavallaan myös mielenkiintoista tulla kokeilemaan ensimmäistä kertaa paikkaa, joka tuntuu turvalliselta. Tämä henkilö lähtiessään oli erittäin tyytyväinen ja tietenkin palaa takaisin, mutta itselleni se oli sellainen tosi mielenkiintoinen hetki, kun toinen sanoi, että hän on pitkään aikonut mennä, asuu kylläkin Euroopassa ja kulkee Suomen ja Euroopan väliä lukuisia kertoja, mutta se, että päätti tulla minun vastaanotolle ensimmäistä kertaa, niin se oli mulle sellainen wow-efekti. Jotenka rohkaisen teitä kaikkia kokeilemaan, tutustumaan, nauttimaan. Voit mennä totta kai itseesi lähelle olevalle akupunktiohoitolalle tai tulla minun luokseni Helsingin Itäpakilaan, mutta ehkä kaikkein isoin asia on se, että akupunktiota, sitä on erittäin vaikea puhua. Suosittelen sen takia, että se kannattaa itse kokea. Varaa itsellesi akupunktioaika, lähde tutustumaan kiinalaisen lääketieteen mahtavaan tapaan tasapainottaa kehoa ja mieltä, löytää luonnollinen virtaus, avoimuus ja vapaus, juuri sellaisena kuin sinä olet.